Mukaan ollaan tultu tähän typeskeelle. Yhdessä hakenne, yhteen mene. Kuka muka haluaa vihaa kommentteja. Samalla voi siirtää pari beat-hoppia. Tähän ollaan tultu, mulla ei oo aikaa koko päivän videoita täyttää roskaa. Geometrin Dash gameplaytä ja editointi alla tässä. Subscribe! Läppis hirveän hyvin, mutta että roskaa. Kukittamistilaajaa vois ottaa. Fototilaajaa, kohta ovella. Tubemmasta isä taikka kujalta. Nyt tilattaa, tämä kannattaa. Mutta tulkaa osoe 1, tämä kannattaa. Subscribe! Mukaan ollaan tultu tähän tubeskeneen. Yhdessä rakenne, yhteen menee. Kuka muka haluaa vihaa kommentteja. Samalla vois heittää pari beat